Oisan sieltä tultiin, mutta kyllä se muutaman kerran tässä nyt ajana, niin upottaa. Katsotaan nyt sitten tuota ajohommua. Ajohommua sitten, jotta... Nyt ei periaatteessa ihan tuolla laitimaisella saralla saattaa kuormassa ehkä tulla. Se on niin lyhyt matka siinä, ehkä pari kuormat. Tässä on te saattaa pari kolme kuormaa. Katsotaan nyt, miten ne saa pois, vai pitääkö ottaa noita. Kun tuossa näkyy, se rupeaa, sieltä rupeaa mutaa tulemaan. Tuolla saa tuolla hakatessa, niin saa tuota noita oksia levittää tuohon alle vähän helpottaa, mutta sitten tuossa muualla niin tuota, me en oo ruveta niin tuota. Ja se nyt yhdistelmä on. Tää ruveta tätä. Tämä sarka nyt ainakin tästä piästä on vähän kovempi. Mutta en tiedä sitten. Tuo pia on varmasti taas pehmyt. Kunhan nyt siellä asti olla. Saa paremman uran. Tuo on vähän semmonen kappee tuolta. Ei hirveen hyvää ajouroa, ei suona. No katsotaan nyt sitten. Katsotaan nyt, miten tästä eteetäänkö miten. Pois tultiin, vaikka keikuttiin ja upoutti.